Töttörö, 18. päivä. Ja heti asiaan. No niin, siellä on 19, 21, 24, 18. Nyt löytyy nopeasti. Noin. Twixiä. Alright. Rupee kuulossa olemaan jo namuja. Ja sitten 18 tieltä. 9 on mennyt kiinni, mutta se tuossa on 18. Ah. Sillä on jäykkä tämä pahvi tässä. Salmiakkikalenterissa. No niin, totuksi tullut. Joo, siinä on 18 luukko. Morjesta! Hei! Semmonen juttu, kun Aapo käyppi minun luona, niin useimmiten se aina unohtaa jotain tänne. Lähes poikkeuksetta. Ja taas löytyi tämmönen ylimääräinen sukka. Niin mietin vaan, että lähtikö jätkä yksi sukka jalassa kotia? Vai mitenkä lie? No, oli miten oli, mutta lähetetään postin välityksellä Aapolle tämä sukka takaisin. Elikkäs, mulla on tässä kirjekuori. Ja minä laitan lähettäjäksi tänään siivoojasi. Elä kolisuta siellä nyt. 10.12. tiistaina kello 13 tämä puotetaan postilaatikkoon. Ja pistetään tuo kirjeen sisälle tämä sukka ja minä kirjoitan tuohon vielä Aapo-yhteystiedot, niin pistetään postilaatikkoon. Suomen posti saa viedä tämän julukulua. Matkaa on 60 kilometriä, mutta minäpä luulen, että olepas nyt sitten vinguttamatta siellä. Minä teen video. Mut Suomen posti kuitenkin Ahvenanmaan kautta tämä julukulla on viepi, että silleen. Katsotaan mitenkä mennö aikoo tässä. Ruvetaan laittamaan osoite ylös. 12.46 on nyt kello, niin käydään viemässä tuo kirjepostilaatikko. No niin, siitäpä se lähti. Nyt vaan aikaa, kun kello 14 tyhjennys. Kukassa tuolla pojotta. Onko se muisti siellä? Siellä se muisti, niin. Jep, nyt on kirje postissa. Töttörö. Hei! Tuli Googlelta ilmoitus, että minun ottamia kuvia ja videoita on Google Mapsissa katsottu jo 800 000, siis yli 800 000 kertaa. No mitä se tarkoittaa? Niin se tarkoittaa sitä, että minä muutama vuosi sitten annoin Googlelle luvan seurata, missä minä liikun. Eli minun kännykkä ollessaan taskussa lähettää Google paikkatieto. Ja jos mä käyn vaikka Päivärannan tuolla City Marketilla, niin Google kysyy heti sen käynnin jälkeen, että otitko kuvia tai videoita, haluatko laittaa arvostelun käynnistäsi. Ja minä sitten mahdollisesti otan kuvia ja videoita ja laitan jonkun arvostelun tai jonkun maininnan siitä. Ja minä saan siitä pisteitä. No vielä ei ole ne pisteet konkreettisesti muuttunut miksikään muuta kuin hyväksi mieleksi. Mutta voihan se olla, että jossakin välissä sitten jotta pikku hyötyä tulla. Mut joo, tosiaan. Eli Google tietää aina, missä minä liikun. Ja se aina kyselee sitten, että olisiko sulla jakaa jotain heidän kanssaan.